tässä pohiskelee joskus näitä ammatinvalintakysymyksiä, että monella on ollut kauhean pienestä selvää, että mikä niistä tulee isona. Ja mä haaveilin toimittajan työstä. Että jotenkin se liittyy matkustamiseen ja kirjoittamiseen se meikäläisen duuni. En mä tiedä, toivottelinko mä sitä mitenkään niin ääneen. Ja sitten se kirjailija-ammatti on ollut semmoinen salainen haave, että pienestä asti, että sitä tulisi tekemään. Ja oli mukavaa, kun mut kutsuttiin tuossa joku kerta puhumaan ylioppilaille tuonne ylioppilasjuhlaan. Ja sai palata aikaan 20 vuotta taaksekäsin, kun oli itse istunut jännitysmomentti päällänsä, että onko todellistakaan, että saa itse silloin aikana Valakollakin vihdoin ja viimein pääs. Mä kävin sitä lukiota 4 vuotta ja olisin varmaan vieläkin siellä, jos ei olisi pois potkittu. Ja muistan, kun lukion jälkeen piti sitten välivuoden ja mietin, että mitä sitä alkaisi isona tekemään. Ja mä kävin jossakin ammatinvalintatesteissä. Ja se ammatinvalinnan ohjaaja sanoi niiden tuloksen jälkeen, että ei näistä saa Niina mitään selvää. Niin musta olisi kyllä kauhean mukavaa tänä päivänä sanoa sille ammatinvalinnan ohjaajalle, että ei ihme. Silloin ei näkynyt meikäläisen ammattia, digitaalisten sisältöjen tuottajia. All riders, tässä ollaan. Missä me ollaan? Me ollaan Espoossa. Täällä Kaari Kämpillä nyt. Tässä on meikäläisen aamusetappi. Tässä on hyvin lähtenyt setti käyntiin. Kahvikuppi handus. Heräsi suoraan herätyskelloa 10 minuuttia ennen ensimmäistä aamupalaveria tuossa 10. Otettu vähän puhelinpalsuun. Sen sellaista. Tässä ollaan kalenterin käyttöönottoa katsomassa yhden uuden asiakkaan kanssa läpi. Täältä löytyy Suli. Mikä on fiilis? Joo, fiilis. Ensimmäistä kertaa kalenterin kimpussa. Ne on tässä läppärit esillä ja katsotaan kuin pielemmänä se on. Kahvia energiajuoman voimalla painetaan menee. Täällä on Venla työn touhussa niin kuin kuuluukin. Täällä on ilmeisesti ripsi ja pidennys menossa. Joo. Ja sitten täällä on meidän pieni apuri. Mikä sitä pikkuveijarin nimi oli? Nelli. Siinä oli ihan oikein hyvä oloinen setti. Mukavia mimmejä ja makea hoitola noin tossa jonkun X aikaa sitten jo pyörittänyt maaliskuusta muistaakseni. Eli vähän yli puolisen vuotta. Ja tytöt oli ihan liekeissä kalenterista ja liekeissä elämästä ja liekeissä ihan kaikesta. Että siellä ruvettiin rakentelemaan ja sovittiin, että julkaistaan pari päivän päästä käyttöön. Niin siinä on muuten kaverilla. Hyvä oloinen meininki, vähän punttia toiseen eteen. Mutta tosiaan laitetaan sunnuntaille sovittiin tuossa deadline nyt torstai, eli parissa päivässä leipastaan kalenteri kondikseen ja julkaistaan sen jälkeen sit. Ja samalla katsottiin vähän kotisivuja myöskin kondikseen, kävi ilmi, että heillä ei ole kotisivuja. Ilmoitti, että ei tossa ole mitään järkeä, että olette hyvällä paikalla, hyvä liike, hyvä meininki. Kyllähän kotisivut niin kuin ihan perusjuttuja täytyy olla. Ja katsottiin parit meidän tekemät esimerkit läpi ja jätin siitä tarjouksen sisään. Ja palaamme viimeistään sunnuntaina sitten niidenkin tiimoilta. Ei mitään, että hyvä oloinen meininki, mä hyppään tossa poraan ja painan toimistolle jatkaa sitten. Ja näin poispäin. Jees, aika raju päivä on, täällä ei voi sanoa takanapäin, kello on 5:30 iltapäivällä ja periaatteessa vasta puolessa välin mennään. Ja tänne on maanantai 14. päivä syyskuuta ja Havusport Hockey on nyt virallisesti julkaistu. Ja 2 vuotta meni meidän tiimille, että saatiin tää Havusportti tähän asti, että uskallettiin painaa nappia, että julkaise ja sinne lähti markkinointi Facebookin kautta ja sitten tuo ihan suoramarkkinointi sellainen MileageChimp-ohjelma, niin sillä läheteltiin sitten vähän muuta julistusta. Tällä kertaa on tämmöisessä pikkukopissa täällä Helsingissä sen takia, että huomenna on Startup Saunan tällainen paikallinen joku tapahtuma. En oikein itsekään tiedä mikä se on,
muuta kuin, että jossain netissä vaan näin ilmoitukset, sellainen on tulossa Helsinkiin ja siellä on tämmöisiä yritysvalmentajia kautta yrittäjiä kautta rikkaata kautta muita, keille sitten esitellään tää oma idea ja 3 minuuttia aikaa, eli tämmönen pitchaus on kyseessä. 3 minuuttia aikaa änkyttää mitä ikinä sillä onkaan asia ja sitten ne muutaman minuutin kyselee siltä tästä mitä te teette ja sitten on mahdollisuus päästä niin jatkoon siitä hommasta ja päästä ilmeisesti tämmöiseen vähän pidempään syvällisempään valmennukseen. Nyt on vähän niin kiire lähteä tuonne Espoon puolelle, siellä ollaan ilmeisesti siellä Otaniemi jossain lähistöllä ja niin pitchi on vähän hiottu ja pitäisi yksinkertaisesti nyt olla niin hyvä kautta paras, että pääsee jatkoon siinä niin startup-sauna hommassa ja en näe kyllä mitään syytä, että miksi näin ei kävisi. Kyllä nyt varmaan jotakin siinä pizzaa tässä unohtuu tai jotakin muuta tuollaista, mutta niin uskoisin, että tulee kuin apteekin hyllyltä tuo koko setti. Joo, eilen tuli käytyä startup-saunassa ja en päässyt pizzeissä jatkoon. Tuli turppa niin sanotusti niissä hommissa ja Juuso siellä myllyttää hirveellä tatsilla. Ja. Me ollaan ehkä vähän väärille henkilöille aikaisemmin soitettu, että nyt kun soitettiin suoraan valmentajalle eikä valmennuspäälliköille, niin itsellä on ainakin jo kaikki ketkä on vastannut, niin joka paikka on tähän mennessä saatu palaverit järkättyä. Hetkinen. Varmaan 7-8 eri joukkueen kanssa on nyt jo sovittu palaverit ja sattuu vielä sille, että ollaan aina siellä päin Suomeen samaan aikaan. Tuleepa nyt käytyä sitten ihan Vaasassa asti ja Seinäjoella ja Helsingissäkin näköjään ollaan nyt ihan jatkuvalla syötöllä. Seatille kilometrejä. Ollaan Signe kanssa 2 töissä. Kello on jotain 8, keskiviikkoilta. Mulla on taas vähän huono omatunto. Mun kaverit pitää läksiäisiä Saassilkissa. Siellä on 26 kappaletta kavereita, joista 2 on lähdössä 4 kuukaudeksi reissuun. Ja mä hankin jo pippurikaasua niille lahjaksi. Mut me ollaan töissä. Meillä tulee Slovenia telkkari tän aamusta ja sit tulee yksi metallilaulaja kello 12, joka on lähdössä Medal Awardsiin Berliiniin. Meidän pitää saada noin hommat valmiiksi. Sitten mä vähän innostuin taas. Mä tilasin hiuksia ja meillä on toi hiusasustemallisto. Mä sain uudet hiukset niihin ja mun ei pitäisi keskittyä nyt siihen, että mä teen uudet mallit niistä uusista hiuksista, mutta mun on vaan pakko tehdä ne. Tämmöstä on. TV-ryhmä tulee huomenna 10. Sitten tulee, niillä on 10-2 tässä sitten se metallilaulaja, joka on lähdössä Metal Awardsiin perjantain Berliiniin, niin se tulee 12 aikaa ja se kuvataan siinä samalla sitten. Varmaan sitä meidän asiakastapaamista siis sitä käydään läpi. Rahat on totaalisen loppu. Meillä on tilillä varmaan 700 € rahaa ja mun suojelusenkeli, yksi sijoittajista, niin kertoi mulle jo, että me joku järjestely tähän saadaan aikaan, että me päästään tää kuolemanlaakso yli. Mutta mä yritän tässä nyt. Jos nyt ensi viikon jälkeen saisi tehtyä jonkun kamppiksen noilla asiakkailla tästä hiuskitelistosta, saisi jotain sellaista niinku erikoismyyntiä sitä aikaa suoraan verkkokaupan kautta. Jos siitä saisi tehty jonkun pikavoito. Luin tässä matkalla Metro-lehdestä, miten 12-vuotias on perustanut mobiilipelifirman ja nyt se on 15 V, että se on 3 vuotta sitä pyörittänyt, sillä oli 4 tuotetta jo markkinoilla. Että onhan tämä maailman kilpailu menossa ihan tälleen jännäksi, että se ei kysy ikää eikä koulutusta, että kuka alkaa yrittäjäksi. Tänään on tässä tiedossa sitten
roadmapin pohdintaa, eli suunnitellaan seuraavan 12 kuukauden peliportfoliota, että mitä kaikkea sinne tulee ja minkälaisia ja mitkä on ne reunaehdot. Eilen jo aloitettiin ja tänään nyt jatketaan. Joillakin pelistartupeillahan on hyvin tyypillisesti vain niin yksi peli, jota tehdään ja se saattaa olla, että okei, se tulee nyt sitten vuoden päästä elokuussa ulos ja kaikki niin panokset ja tähtäin laitetaan niin siihen. Ja meillä tietysti tiimi on vähän isompi ja peliproduktiot ei ole niin isoja, että me tullaan tekemään seuraavan 12 kuukauden aikana varmaankin vähintään semmoinen 12 peliä ja osa voi olla ihan uusia pelejä, osa on sitten vanhojen niin modifikaatioita tai jatko-osia tai jonkinlaisia parannuksia vanhoihin peleihin. Mutta joka tapauksessa sieltä löytyy aika paljon sieltä pipelineista ja sitä koetetaan nyt sitten organisoida ja vähän järjestellä ja miettiä etukäteen, mitä sieltä tulee. Nyt kun me ollaan isomman firman osa, niin myös tämmöinen firman sisäinen kommunikaatio, niin se selkeästi totta kai lisääntyy, riippuen, että jos on alle 10 henkeä tai jos on jo lähemmäs 100 henkeä töissä, niin silloin isommassa firmassa sitä informaatiota täytyykin niin kuin tuottaa vähän järjestelmällisemmin. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat-jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa. Amatöörivirhe. Mutta kun toi tuntuu niin tylsältä toi musta, tiedätkö, tommonen ympyrä tuijottaa. Siitä ei kukaan kato vastaan, kun jos katsoo tähän näin. Kuka se? Siellä on jotain ihmisiä. Mitä ihmettä? Siinä on tommonen. Kato tuolla on jengi. No huh.